Lennisetä, joka on poliisi kai. Ja täällä on rikollinen. Ei. Täällä on badass Santtu poliisi. Ja tänään me pelataan Cops and Crimsia Hypixelissä. Joo. Muistaakseni. Alright, let's move out. Viime videossa sanoin, jos ketään viittii katsoa sitä, että me ehkä pelaamme toisessa servussa tai jotain minipeliä, mutta kun ei se nyt toteutunut. Siis kyllä se minipeli niinku toteutui, mutta kun se toinen ei toteutunut. Onko se kuollut? En oo. Mä en oo Novo. Et niin, sä oot OP. Yes! Turbo! Apua! Oi ei. Näetkö sä mua? Ei. Saatiin siitä katsoa. Ei kun et oo. Ahu, mä kuolin. Minä tulen spektaamaan Lennistä. Mikä on paha rikollinen. Joo. Missä siinä Täällä on Hulk, mikä on aika pieni nykyään. Lennisetä on telepappi. Nykyään. One-shot killasit senkin vitsi. Sen on edu. Se on aika tylsä, että tässä sä et voi quickscopat ketään. Se olisi kyllä aika kivaa. Man. Sä oot ainoa tyyppi. Eikö se ihan oikees? Noniin. Eikö se niinku ihan oikees huono äsken sua tosta? Muuten miksi se totta... Ei siinä ollut mitään. Mä unohdin jo, että siinä oli jotain. Minne se teidän tiimiläinen meni? No ne on kaikki siellä BS, niillä kannattaa laittaa se pommi aha. Annan sinulle vähän ohjeita, vaikka olenkin poliisi. 15 sekkaa aikaa. Ai ne oot täällä. Ei ne enää oo muuta täällä. Mä en tiedä mistä pommia. Yksi on siellä, noniin. Sä lähet pakoon. Ei voi lähettää. Jos taistelet. Cops win. Ei ku. Hei muuten me ollaan parhaimpia listalla, huomaaks? Nyt mä teen varmaan 3 tappoa tai yli. Joku teistä jo leftas. Go. Nope. Eikö ne on vähän huonoja, ketkä aina haluu, jos ne ei voita ekaa roundia, niin sinne vaan leftaa heti. Se on vähän nopomaista. Se kuitenkin yleensä tiimi Mikä on häviää. sulle? Mulla on Enchanted Scarhoa. Mullakin! Ahau! Toi ampuu mun heti päähän. Idi. Cover me. Mitä? Reloading. No niin. Olemme pahoillamme. Santtu sedältä tuli teknisiä häiriöitä. Koska Santtu sedälle ei tullut teknisiä häiriöitä. Santtu sitä oli vaan hiljaa. Koska se ei toivonut Lenniä sen badass. Ei Lennillä oo badass takkia. Win. Ei sillä oo badass takkia. On Ei mulla. ainakaan. Häh? On mulla. Ei oo. Anteeksi, kato, mä syön tikkarit. Sä syöt tikkaria. Olen pahoillani. Go. Lol. Olen Sisko pahoillani. toi äsken. Hän on minun armas palvelijani. Hän on minun armas palvelijani. Eikö toi oo vähän niinku rääkkäämistä? Okei, se Et vaan oltiin halutaan perheellä tähän. sekin pitää vitsi palvelijana. Ketä mua heti nyt ampuu päähän? Yes! Mikä se sulla? Häh? Mikä se sulla? P90. Jee! Se on nyt Mulla on kuollut. tämä P90, mä tapoin just sillä. Moi, miten menee? Täällä on joku hitsin Harry Potter. Alright, let's move out. No joo, täällä on sininen Harry Potter. Kyllä se Harry Potteri arpee sillä. Tullaan niin voittaa tää matsi. Mä tiiän. Tödön! Padam pam padam. Padam pam pam. Padam padam pam. Kaikki on. Äitä tehdä oikein puolella.
ihan oikeesti I'm reloading. Cover me. näitä äänes. Ei oo tappoo. Meidän tiimi asuu nopo. Ei, miksi se sit tappaa kaikki? Se on. Onko sen edes kertoo? Se olisi tosi ystävällistä. LPPPF. Eiku LPP. Hello. Reloading. Oh! Cops win. Mulla jäi puolella. Okei. Pam. No niin. Kato vähän epistä, kato meidän määrää. Siis, mitä meidän määrää? Nyt on vaan 4. Okei, no kuvataan tää matsi. Sitten me lopetamme. Ei lopeteta. Go, Miksei? go, go. Kuvataan toinen paljon. Ei. Jopa. Meillä on ihan sairaan paljon aikaa. Okei. Ei. Santtusedällä on nälkä. Mä otin mun badass. Ai tyhmä. Mikä idiootti mä oon? Level! Mitä se tapahtuu? Se on luutua. Yksi tyyppi vaan tappaa kaikki. Tää tuntuu niinku täällä yhdellä tyypillä olisi vaan ollut kranu. Ei mitään muuta. Onko se tehdä jotain muuta kuin pureskella sitä tikkalia? The bomb Et? is Au, mä melkein laajan viittäni tuolla. Criminals won the Jee, game. jee. Mä murhaan itteni. Ei kun... Okei. Ei nyt oikeastaan sun mä haluan tässä pelissä hypättää sitä. Ei, mä en ehtinyt. Mene peliin! Tää on sitten viimeinen peli, mikä me kuvataan tänään. Ei Joo. ku... Mitä? Ehkä tänään. Tai ehkä joku päivä. No niin, mene peliin! Mm. Vai haluatko sä mene peliin? Et haluu. Mä menen Team B-he. Alkoi mä menen A. Mä meen A:han. Mitä sä teit? En mä mitään tehnyt, miten niin? Häh? Mitä? Miksi sä oot Alright, samassa let's move joukkueessa? out. Ook mä? Mm. Oho! Mitenköhän silleen käydään? Eik niin? Mitenköhän silleen on käynyt? Tiedät sä? Eikö se aika mahdotonta? Oho. Tappa! Mä tiedän, mut murhattiin just sen takia. Murhaa se tyyppi, se on vaan nainen. No niin. Kuin nuvoja me ollaan. Jos joku lefta meidän tiivistä, niin siinä mä sanoin, että Santtu 64 ei sas, sus, ses, siis. Mitä? Enni? Mm? Sitä? Mm? Enni sitä? Mm? Mä sanoin äsken nimeni väärin. Mä tulen surut. Hei. Okei. Cops No, win. Sanoin vahingossa Santtu 64. Mhm. Okei, sitä joku niinku lähti meidän tiimistä. Sissu, sassi, sassi, sessy, sessy, sessy. Reloading. Go, Se go, vaan. go. Okei. Enkä mitään muuta. Reloading. Oi, mä headshottiin jonkun pistolla. Next. Ei. Mä tapoin Ei. sen naisen. Hyvä. Reloading. Mä tiputin kaikki. mun aseen. Mä haluun tuon. Saakeli. Saada sitä kaikki. Toi on mun ase, toi pistooli. Mullakin on toi. Ei oo. On mun toi pistooli, mä ostan se. Sen uskon. Nyt me menemme kuolemaa kohti vissiin. En tiedä. Mä haluun tuon. Kiitos. Ei mä haluu MPtä. No niin, M4. Mun selästä tullaan tietysti. Mistä täällä on tyyppi? Siellä BL. Decoy going in.
B-llä. Se missä sä äsken olis. B-llä. Se on takaa tulee ehkä sit yksi tyyppi. Lenni 80 Missä bandit. tyyppi? Siinä. Reloading. Kuka? Varo! Reloading. Varo, se tyyppi tulee! Yksi Win. ei oo tullut! Kuskilli. Lenni 86 tappoa. Oh! Katsotaanko Ai mulla? tuonoin Katsotaan. en. Kato. Mitä? Haluuks? Mitä? Tää pistole. Lock and load. Joo. Et saa. Reloading. Minä olen hyvin kiltti. Niin olet hyvin kiltti, kun sä lupaat toiselle hienon pistooli. Sit sä anna. Toi Armagen on aika hyvä. En usko. Mä uskon, että se on aika selvä. Oi, mä taputan. Hei, siellä alhaalla tuli. Missä alhaalla? Ai jaa, täällä alhaalla ei oo ainakaan yhtään tyyppiä! I'm reloading. Cover Ei se me. tarvi. Cops. No bot. Mä toivon, että meillä on yli 6 pelaajaa. Nyt. Seitsemän. Nyt. Mikä ase? Enchanted Scarho vai ACL Kobe? En saa tästä Scarho. I'm reloading. Cover me. Lock and load. Scar on arpi, scar on arpi. Mulla on 40 vaan taskuissa. Miten joku tuli takaa? Miten joku tuli takaa? Mut murhataan pistoolilla, mikä nobo mä oon. Tai sit se on vaan hyvä. Jes, se kuoli. Hei. Ei missä sä oot? Häh? Onks se kuollut jo? Oo. Oletko meitä rikollisia niinku? Mm. Kenellä on pommi? Ei kenelläkään. No, pitäisikö mun sit käydä aina hakee se? Hei hei pulli. Oho! Mene sinne. Se et oo siinä goddammit. Mitä? Toi tuntuu häkkäri. Ei se kyllä silti oo. Sit kävi kuulla, että I'm reloading. Cover me. se just oli kääntymässä, koska se näki mut eka. Mulla me hävitty. Reloading. Ei oikeesti, kun sulketaan ampumaan. Ei ku... No niin. Yes. Kato taakses. Kohto. Me hävittiin tää. Ei hävitty. Jos ois vähän parempi ampua, et sit ei ainakaan... Ei! Se ois ollut meidän ainoa toive, jos se ois vaan kattonut vähän ympärille. Miksei toi nopo vie sitä pommia? En tiedä, se on vähän liian nobo. Se niinku vaan chillailee tänne. La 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 la. Siftaako se? Tää näin se vaan chillailee tänne. La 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 la. Ja laulelee vitsi smurfilauluja sellainen. Oi kiva seinä, mennäänpä. Oi, hei tuolla meni joku tyyppi. Se meni puun läpi, muuten me hävittiin tää pass. G.A. Cops win. No niin, jee, me hävittiin. No se on ton nopon vika. Swapping sides. Joo, koska se kesti vähän liian kauan. Sähän. Meitä on enemmän kuin noit. Mit? No, Nyt voitetaan tää. ehkä tavoitteet kaikki päähän. Mäkin näytän siistimmältä tässä tiimissä. Mä en onneksi... Mä en pysty ampumaan itteeni päähän. Get wrecked. Arvaa ketä ton laitto. Minä? Häh? Minä? Mä. Okei, Miten anteeksi. kaikki kuolee näilleen? En tiedä, ehkä ne on vaan huonoja, ehkä ne on vaan hyviä. Pomppi! Missä on pomppi vai pomppi? Mä menen alle. Mä menen kattoo Bales. Ei se oo ainakaan Bale. Headshot. Joo, se ei oo Bale. Mene alle. 30 seconds left. Koko ajan. 4v4. Mä Se vaan paljon sitä. auttakaa jättä. Mä hävitään tää. Toi nopo oikeesti. Ota! One enemy left. Nopeesti nyt!
Joo, me hävittiin tää peli. Joo, oispa mulla voi. No jaa, me päätetään tämä episodi ehkä tähän. Siis Joo. me päätetään tämä episodi tähän. Kiitos kun katsoitte, moi!